Katsotaan seuraavaksi, miten eliminointikirjaukset tehdään NetVisorissa. Eliminointikirjaukset tulee suoraan eliminointiehdotuksiksi NetVisorin eliminointiyhtiöön. Ja se edellyttää sitä, että kaikissa konserniyhtiöissä, jossa on kirjattuna konsernitapahtumia, niin kirjanpidon tositteelta täytyy ylälaidasta löytyä konsernin kohdeyritys, ja sen lisäksi vielä yksittäisillä vientiriveillä täytyy rivin lopussa olla merkintä, onko kyseessä konsernitapahtuma. Kun nämä asetukset on tositteilla tehtynä, esimerkiksi myyntien ja ostojen osalta ne tulee automaattisesti, niin tämän jälkeen nämä tositteet nousevat automaattisesti eliminointiehdotuksiksi. Eliminointiehdotuksia päästään tarkastelemaan täältä NetVisorista aina täältä konsernin eliminointiyhtiöstä. Eli aloitetaan aina tästä NetVisor-ympäristöstä. Ja täältä mennään taloushallinnon alta konsernit näkymään. Ja täältä löytyykin oma välilehti konsernitapahtumien eliminointi. Tämä näkymä listaa kaikki eliminointiehdotukset yrityspareittain ja tästä näkymästä sitten myös se varsinainen eliminointikirjaus tullaan tekemään. Eli tähän näkymään nousee nyt kaikilta konserniyhtiöiltä ne tositteet, jotka on merkitty konsernitapahtumiksi. Tässä nyt ensimmäisenä on yrityspari Tytär 2 ja Emo Oy. Ja rivin lopusta aina löytyy tositenumero. Tositenumeroa klikkaamalla päästään sitten porautumaan ihan sinne alkulähteille eli varsinaisille tositteille emoyhtiön omaan ympäristöön. Ja tässä näkymässä siis nähdään normaalit perustiedot, kirjauspäivä, tili ja järjestelmä ehdottaa automaattisesti jo suoraan sitä eliminoinnin kohdetiliä. Ja näiden pitäisi olla suht yhteneväiset. Tarvittaessa kuitenkin tätä tiliä voidaan sitten ihan klikkaamalla muokata. Ja yritysparin lopusta näkyy aina paljon on yhteensä kirjauksia Tytär 2 ja Emo Oyllä ja erottaako nämä tapahtumat keskenään. Ja jos kaikki on kunnossa, niin eliminointikirjaus tehdään ihan tästä vihreästä linkistä klikkaamalla. Ja sama homma siis tehdään jokaiselle yritysparille erikseen, eli tarkastetaan aina paljon on summat ja erottavatko ne toisistaan. Ja lopuksi kirjaa eliminointirivit. Jos tapahtumia nousee tähän näkymään paljon, silloin voi olla helpompaa tehdä nämä kirjaukset pienissä osissa. Täältä ylälaidasta löytyy valinta, millä voidaan kerralla etsiä vain tietyn yrityksen eliminointiehdotukset, tai sitten voidaan ihan päivämäärän välillä etsiä ehdotuksia. Mutta tehdään tässä nyt sellainen esimerkki, että nämä Tytär 2 ja Emo Oyn kirjaukset näyttää olevan ihan kunnossa eikä erota mitään, niin tehdään se eliminointikirjaus tästä vihreästä painikkeesta. Tämä toiminto muodostaa eliminointitositteet listauksen loppuun ja tositteen kirjaukseksi tulee aina sen kyseisen kuukauden viimeisin päivä. Ja varsinaista eliminointitositetta päästään sitten tarkastelemaan ihan tästä tositenumerosta klikkaamalla. Täällä itse asiassa nähdään, että NetVisor käyttää tositelajina tällaista AT-järjestelmän muodostamat tositelajia. Ja päiväykseksi tosiaan tulee nyt se kuukauden viimeinen päivä. Ja nyt tällä samalla tositteella on siis kirjattuna kaikki tämän yhden yritysparin väliset keskinäiset konsernitapahtumat. Ja näitä tehtyjä konsernieliminointikirjauksia päästään koska tahansa tarkastelemaan täältä konsernin näkymästä.
Ja eliminointiehdotuksia kun tarkasteltiin, klikattiin tästä välilehdestä, mutta jo tehdyt eliminointikirjaukset löytyvät täältä kolmannelta välilehdeltä. Ja täällä nyt on aikajärjestyksessä oletuksena listattuna kaikki eliminointitositteet, mitä tänne eliminointiyhtiöön on tehty. Jos tulee tarvetta, niin tehdyn eliminointitositteen pystyy poistamaan ihan tästä raksista klikkaamalla. Tämä poistaa tämän eliminointitositteen ja palauttaa nämä tapahtumat takaisin sinne eliminointiehdotuksiksi, josta se voidaan sitten uudestaan tarvittaessa kirjata. Tässä kohtaa kannattaa muistaa, että ihan täältä tositenäkymästä käsin ei pitäisi poistaa tätä tositetta. Jos tositteen poistamisen tekee täältä, niin silloin se ei poista tätä konsernin linkitystä samalla. Eli nämä tapahtumat ei silloin enää nouse uudestaan sinne eliminointiehdotuksiksi.